Ilkka Koivula, nokialaismies, voidaan sanoa ylpeänä nokialainen näyttelijä, mutta olet lähtöisin kumminkin tuolta Ranualta. Mitenkä tie se on kulkenut tänne Nokialle? Se on aika pitkä reitti ollut sieltä Raukolta rajoilta kyllä. Joskus 85 mä lähdin sieltä ensin Lahteen ja sitten 86 menin Helsinkiin ja opiskelemaan teatterikouluun. Sitten on aika monta kaupunkia Suomessa sen jälkeen tullut Helsingin jälkeen nähtyä, että varmaan reilu 50 kaupunkia ainakin on tullut tutuksi ja nyt on Nokiakin alkaa tässä pikkuhiljaa, tässä on nyt 50 vuotta kohta oltu nokialaisia. Mitäs täytyy ihan uteliaana kysyä, kun itse on täällä saanut tai joutunut tallustelemaan koko ikänsä, niin miltä se Nokia näyttää kaupungilta? Onko jotakin semmoisia erikoispiirteitä, mitä haluaisit täältä mainita? Tässä on just näitä niin kuin sanotaan pienen kaupungin etuja. Kaikki on niin kuin, tässä vähän niin kuin saapusalla ja tämä on tämmöistä niin kuin ihmisen kokoista touhua. Että eikä niin, sen rytmikin sen voi ihan itse säädellä, että se ei ole kuin jossain pääkaupungissa, että se on niin kauhean hulina koko ajan. Että et siellä on kiire, vaikka ei olisi mihinkään kiirekään. Niin se taitaa olla. Täällä voi säätää sitä ihan omaa tahtiin. Tästä on hyvä liikkua joka suuntaan ja töiden puolesta hyvä logistinen keskus kyllä, niin kuin kaikenlaiselle Nokia. Sulla on tuntunut pieni kaupunki kyllä. No niin. Sulla on aikamoinen määrä merkittäviä elokuvarooleja ja rooleja erilaisissa sarjoissa. En viitti lähteä tässä näitä luettelemaan, kun siinä menee puoli tuntia aikaa meidän keskustelusta, mutta tiedetään myöskin, että Pertti, velipoikasi, on näyttelijä. Kyllä. Onko omat lapsisi suuntautumassa samalle alalle? Saapa nähdä, ne on sen verran nuoria, että no vanhin alkaa jo vähän miettiä, että mille alalle suuntautuu, että se alkaa olla niitä vuosia menossa, mutta on se vähän vilautellut kyllä tätäkin alaa, mutta katsotaan nyt, se on hänen valintansa sitten. Niin just. En rupea neuvomaan siinä asiassa, että se on. Mutta ilmeisesti hyvin olet viihtynyt näyttelijän ammatissa, kun sinä olet jaksanut tehdä ja varmaan on vuosia paljon vielä toivon mukaan on vielä jäljelläkin, että takanakin on jo kohta 25 vuotta on leipä tullut näissä hommissa. Vielä on näitä piisannut, että ei ole tarvinnut vaihtaa muihin hommiin. Kyllä aina välillä miettii, että voisi jotain muutakin tehdä, että se on semmoista hommaa, että kyllä aina kun ensi ilta lähestyy ja sitten siellä on 1000 ihmistä odottaa ja nyt pitäisi homma olla valmiina, niin silloin miettii, että olikaan tämä nyt varmasti järkevä homma, tämä näyttelijä homma, mutta ei kyllä oma tykännyt näistä hommista. No musiikki on sulle kans lähellä sun elämässä. Toimit laulusolistina ja huuliharpistina tämmöisessä The Practice-nimisessä bändissä. Mitäs bändille kuuluu tällä hetkellä? No bändi on tossa, se on koko ajan niin kun kulkee mukana, että aikaa pitäisi vaan löytyä hiukan enemmän siihenkin, että se pääsisi sitten kunnolla lentoon sekin. Että on mennyt tuossa pikkasen käyty studiossakin jo pientä EP-tynkää tekemässä ja tässä vuosien mittaan, mutta että se on joutunut aina vähän väistyyn, kun sitten näiden aikataulujen mukaan, että mennyt nämä näyttelijähommat vähän edelleen ja ne tahtoo noin viikonloputkin viedä näytökset sitten, niin keikolle lähtö on vähän hankalaa, mutta aina johonkin väliin koitetaan tuikata sitäkin, että se pysyisi yllä, että koska vähän niin kuin niistä hommista oikeastaan aloittanut ennen kuin rupesi näyttelijäksi, niin soittohommat oli jo niin kuin oli niin kuin se juttu, että näitä pitää päästä tekemään, että se tuntui omalta hommalta. Liekö se sitten jonkunnäköinen syy taikka ennen, että aika monet sun rooleista on teoksissa, jossa jollakin tavalla musiikki tulee voimakkaammin esille. Olet näytellyt muun muassa Dannyä, Buddy Hollya ja nyt, mikä on sitten kovasti ollut julkisuudessa ja ihan myönteisessä mielessä, niin olet 2011 edes menneen Topi Sorsakosken roolissa Valkeakosken kesäteatterissa. Kyllä. Mitenkä sen
roolin haltuunottaminen on sujunut ulkoisista asioista. Pystyy huomaamaan Stetsonin päässä ja parrat kasvatettuna. No joo, jotenkin tämä Stetsoni tuntuu tähän karvotukseen sopiva hyvin, noin niin kuin muutenkin. Kyllä se oli kyllä niin mieluinen tehtävä, kun olla jo voi tämä homma, että kun Pauilaisen Hessu soitti mulle, että nyt ruvetaan tekemään tämmöistä, niin en kyllä epäröinyt hetkeäkään se kuulosti, koska mä oon ollut Topin fani kyllä niin kuin sieltä 86 vuodesta lähtien, että kävin silloin jo, se oli se suurinta agentshuumaa, niin kävin keikkoja katsomassa paljon sieltä asti, ja oli niin kuin, se oli aivan huikeeta, kuinka se musiikki yhdisti niin kuin, ja niin kuin Raittisen Jussi osuvasti sanoi, että se niin kuin pelasti suomalaisen niin kuin tämän iskelman lavat ja nämäkin oikeastaan se agentsien ja Topin touhu, että se vanhat ja nuoret, se yhdisti kyllä niin kuin rokkansa ja sitten tämmöisen iskelmankin niin kuin aika hienolla tavalla, että se oli hurja buumi silloin, ja joka on jatkunut mun mielestä niin kuin Topi niin kuin näihin päiviin asti, kun Topi vielä keikkaili, että kyllä se siellä on väkeä riittänyt keikoilla. Ja kyllä, kyllä. Semmoista musiikkia, mikä suomalaiseen vetoa, ja kyllä meikäläisenkin, että kyllä ne oli tuttuja biisejä, mitä sitten pääsi tuonne lavalle heittämään, ja aivan huikein niin kuin orkesterin kanssa. Siellä on siis Kulkukoiria lavalla, ja siellä on Tammilehdo Anttia ja tämmöistä, niin se on niin kuin, että ei enempää voi vaatia kyllä, no niin. Se ei niitä biisejä vetä. Siinähän on semmoinen vaara, että työ on vain ainoastaan kivaa. No, sepä se tahtoo näissä olla. Että silloin se parhaimmillaan on sitä, että ei se tunnukaan enää työltäkään. Kyllä, kyllä. Näytelmässä nähdään myös kaksi muuta legendaa, jos niin voisi sanoa. Eino Grön, joka esittää itseään, ja kyllä. Jani Koskinen, jolla on jo vähän aikaisemminkin kokemusta. Olavi Virtana, kuinka teidän yhteistyö sujuu siellä lauteen? Kyllä joo, niin kuin, mähän tunnen Janin kyllä jo pitkältä ajalta. Me on paljon Hämeenlinnassa tehty yhteistyötä, ja Janihan on kyllä yksi suurimpia virtatulkkeja niin kuin teatterikentässä kyllä ollut jo pitkään. Hän on paljon tehnyt Olavi Virtaroolia niin kuin, ja laulanut näitä biisejä, ja kyllä niin kuin, alkaa olla sitä virtaa siellä aika hienosti, ja Gröni nyt on tämmöinen elävä legenda kyllä, mikä oli aivan huikeeta saada hänet myös mukaan koko kesäksi tuonne ja tutustua häneen ja kuunnella niitä tarinoita niin, kuin niin monen vuosikymmenen ajalta, että sieltä, ja hän jopa niin Olavi Virrakin tunsia oli hänen kanssa paljon tekemisissä, kyllä, ja kyllä. Autokuskina ja muuta, että niitä tarinoita kuulee, ja niitä on yhdistettykin hiukan tähän kesäyö musikaaliin sitten niin tuonne Valkeakoskelle, että niitä todellisia tarinoita siellä pääsee kuulemaan sitten kyllä. Ja Empu on kyllä hienosti niin kuin tekee teatteridebyyttinsä, että elokuvissa hän on jo 50-luvun lopulta sieltä 60-luvulla niin ollut elokuvissa mukana, mutta että nyt oli näyttämällä ensimmäistä kertaa, ja kyllä mestari osaa homma sielläkin, ei siinä mitään. Hienosti on uinut sinne. Hyvä, hyvä. No kesä menee Valkeakoskella. Syksyllä on piirretty jo uusia kuvioita. Tampereen Työväen Teatteri kutsuu silloin, ja oot Prinsessa -musikaalissa mielisairaalan lääkärinä. Kyllä. Heittäydytään vähän toiseen maailmaan. Mitä sieltä on luvassa odottaa? No siellä on oikein Arto Halosen. Oikeastaan hänellähän oli ajatuksena tehdä ensin tämä tarina teatteriin, mutta että sitten asiat meni kuitenkin niin, että siitä tuli elokuva ensin. Eli oli elokuva tässä muutama vuosi taaksepäin, Prinsessa-niminen elokuva. Ja nyt päästiin sitten tähän teatteriversioon, että asiat loksat ja paikka löytyi sille sitten, ja Työväenteatteri ja musikaali. Musikaali on sekin myöskin. Siellä on Kantelinen, elokuva musiikkisäveltäjä. Kantelinen on tehnyt musiikin siihen. Ja kyllä aika monen spektaakkeli odotettavissa siellä suurella näyttämällä sitten syksyllä. Syyskuun 5. päivä ensi ilta. Että
Sekin tuossa rupeaa kohta sitten. Sitäkin musiikkia ruvetaan veivaa, mutta ensin väännetään tätä topi musiikkia tässä nyt sitten kesä-heinäkuun. Kyllä, kyllä. Ensimmäiselle viikolle asti. Musiikkia riittää tässä nyt. Musiikkia riittää. Onko näistä, Ilkka, näistä monista rooleista joku semmoinen, mikä on sykähdyttänyt niin paljon, että se nousi sieltä pinnalle muistoihin, kun rupeat niitä muistelemaan? No tietenkin, saatellaan tästä ihan lähitulevaisuudesta. No, Felismaan reperooli oli kans kyllä semmoinen vaikuttava kokemus ja jotenkin se maailma, mistä se kertoi päivässä, niin minä en menninkään, niin pääsin sen vihdoinkin tekemään tuossa pari-kolme talvea sitten Varkauden teatteriin. Sekin oli mulle hyvin rakas juttu, niin kuin sieltä, kun se sai ensi iltansa vuonna 1983, ja näin se ensimmäisen kerran silloin, niin se oli jo niin sykähdyttävä kokemus. Repes Helismo ja Rautavaaran ja Pakarisen trion vaiheista, niin sen nyt pääsin tekemään sitten tuossa muutama. Se on kyllä, siinä on jotain semmoisia tämmöisen niin kuin reissumiehen tarinoita niin kuin myöskin, mitä käydään läpi, niin ne koskettiin tämmöistä freelance-näyttelijääkin hyvin läheltä, että se on ehkä yksi semmoinen lähiaikoinen niin kuin todella, mikä on merkittävä ollut, ja uskon, että muutaman hetken päästä tämä Sorsakosken roolikin on kyllä on pysynyt mielessä kyllä sitten että nousee niihin sinne kyllä kärkeen kanssa näissä jutuissa, että tämä on niin kuin, tämä musiikki on mulle ollut aina niin läheistä, niin ehkä tämä sitten on jotenkin spesiaali juttu muutenkin, tämä Topin homma, että tämmöisiä ehkä tulisi nyt niin kuin tästä pikaisesti mieleen. Varmasti sinne legendojen joukkoon Helismaan, jonka syntymässä tuli tänä vuonna muuten 100 vuotta, niin heidän ja kumppanitten jatkoon Sorsakoskikin siirtyy kyllä, tässä hyvää vauhtia. Sitä samaa jatkumoa se on kyllä. Samaa jatkumoa. Kyllä. Mitä muuta kuuluu Ilkka Koivulan kesään kuin työtä Valkeakosken kesäteatterissa? No, hiukan siinä koitetaan sitten lomaakin viettää, että onneksi nyt tänä kesänä kesäteatteri järjesti myös muutama vapaapäivä pötköön, että saadaan semmoinen viikon loma tuossa juhannuksena viettää, että sitten siinä lataillaan vähän akkuja ja taas mennään sitten, mutta että kyllä kesä nopeasti menee tuolla vaikka Apianniemen lavalla, että mutta mikä se rattosampaa kesävietto on siellä hyvän porukan kanssa, se on hauska, se on niin kuin lomailua melkein saa sanoa, kun se hyvä näin. Hyvällä porukalla tehdään. Ilkka Koivula, kiitoksia haastattelusta ja voisiko nyt sanoa, että hyviä lomapäiviä sinne Apianniemeen, mutta myöskin sitten perheen kerran, kun semmoista hetkeä pääset viettämään. Kiitoksia.